Terve! Olisi 400 tiedossa. Ajelen, siirryn tässä lähtöpaikalle pikkuhiljaa. Automaatista taas perinteisesti kuittiin ja suunnataan kohti Keski-Suomea pienen koukkauksen kautta. Katsotaan reitti kohta. Sitä ennen napataan lähtöleiri. Okei. Kuitti otettu ja sitten olisi tarvitsee lähteä tuonne päin. Alright. Se olisi noin 10 takana. Mä en pikkusen annoin itteni rauhaa, niin kun lähden höpiseen videolle yhtikäs tai mitään. Vähän semmonen sählikin päivä töiden jälkeen lähteä. Pakkasin pyörää, mulla hajosi tuo takatarakka, kannatin. Jouduin sitten siihen säveltämään uuden vastaavan, että sais kaikki liiefvaatteet mukana kulkemaan mukavasti. Tosiaan ajan tätä Raision Turun kehätietä. Mä käännyn tuosta Turun kohdalta sitten Kymppitielle ja sieltä mä ajattelin jatkaa Forchaa autokeitaalla ja se on noin 100 kilometrin polkaisun jälkeen muistaakseni Forssasta Hämeenlinnaan, Tiiriö ABC, sitten pikkusen nykymuodikasti rävelipätkän jälkeen ajattelin ehtiä aamupalalle tuonne Vääksyyn. Siellä on kokoushotelli Tallukka aamupalapöytineen. Vääksystä eteenpäin sitten Päijänteen itäpuolta Pulkkilaharju. Odotan näkeväni sen aamulla se on varmasti hienon näköinen. Päijänteen itäreunaa Sysmää Luhankaa. Sitten Kärkisten siltaa ennen Korpilahteen. Korpilahdelta mä kurvaan Jämsän suuntaan. Ja 400 pitäisi olla aika tarkkaan täynnä tuossa Jämsänkosken sellillä. Pisteellä. Siitä on sit lyhyt matka minne vaan. Okei, vähän sähläämisen tuntunen lähtö, mutta ehkä tämä tästä. Siinähän se alkumatkan reitti pääpiirteissään on. Lieto, Forssa, Hämeenlinna. Eestpäin siis. Kun on viilentymään sen verran näissä notkoissa ja mäen nyppylöissä tuntee selkeästi, että on lämpötilaeroja. Mä oon tullut nyt Kymppitietä, tässä on mukava hyvä asfaltti, mutta aion rikkoa tämän kaavan ja siirtyä pienemmille teille. Taitaa Seonpaari olla kiinni. No eipä mitään, tässä on vasta 40 tultu. Ei sinne vielä olisi mitään asiaakaan ollut. Hämeen härkätietä painetaan. Joenrantaan. Ilta pimenee ja hämärtyy. Koskitiellä valot loittoneen selän takaa. Jännä jäi miettimään, että mitenkä semmonen yön yli ajamisessa tämmönen jännä ei haikeus eikä surumielisyys, mutta joku sen tapainen tunne saa monesti
jalansijaa ja se on tavallaan hassu siitä nauttii, mutta sit se on ihan tai siis tarkoitan vähän on ikävä tunne. Mutta en tiedä mikä homma. Pääsissäterapiahan tää on parhaimmillaan monella tapaa. Saa olla yksin ajatusten kanssa ja saa tuulettaa ja saa laulaa ja saa tehdä mitä kaikkea. Polkea pyörää. Jatkuva pieni rasitus päällä. Sekin ehkä laukaisee ihmisessä kaikenlaisia tunnetiloja. Pääsee tämmösen ihmisyyden äärelle näissä pyöräilyissä. Forza. Se olisi Forssa eli Orssa eli Forza. Autokeinos oli yksi. Alright. Jos taas isompi tie ja hetken päästä käännetään pienemmälle tielle. Kukas näin yritti ajella? Joo. Forza on taakse jäänyttä elämää ja kohti Hämeenlinnaa. Ajelen pikkusen näitä pienempiä reittejä. On joki, siltä ei näy paljon mitään. Niin, ajelen pikkusen pienempiä reittejä. Ihan vaan ja siksi, että pysyy yöllä hereillä. Onko tämmönen muutaman, olisiko 20 gravel-pätkä tänne siroteltuna, että jos ei muuta, niin siinä kohtaa ravistuu äijä heree. Ei mun kyllä vaikeuksia ole tällä hetkellä yhtään pysyä valveilla, että vois Roy Orbisonia painaa. Mutta alright, nyt loppuu valot ja naama himmenee. Katsotaan taas valosammalla mitä kuuluu. Kello on 3:30 aamulla. Olen jossain Forssan ja Hämeenlinnan puolessa välissä metsäpätkällä. Ja se alkaa pikkuhiljaa valo palaamaan maisemaan ja täytyy ihan pysähtyä kuuntelemaan, kun on linnunmeuhkaa tuolla metsässä. Siellä ei vielä ihan kauhean rähinä ole päällä, mutta se olla kun päivä koittaa. Käkikin kukkuu tuolla ensimmäistä kertaa tähän kevääseen. Isomman vesilinnut mekkaloi. Vois luulla, että se on joku dinosaurus. Kuka lie, missä lie? Aamu valkenee mukavasti, aika nopeastikin itse asiassa. Sen äskeisen joutsenlaulun kohdalla, niin siitä on tultu nyt 20 minuuttia eteenpäin. Niin, siis kyllä täällä alkaa näkemään. Valkohäntäpeuroja pomppi tuossa tiellä ja hiirihaukan minä näin. Näin minä hiirenkin, mutta eri paikassa. Ehkä sen hiiren onneksi. Mitäs muita otuksia? Noita lintuja tuolla on joikunut jäneksiä.
orava. Kaikenlaista luontokappaletta sitä täällä liikkuu. Ihan kuin kuuluisat luontoon. Kontrolli numero 2. ABC Tiiriö, Hämeenlinna. Aamukahvi, ensimmäinen aamupala. Kakkoscheckpointti saavutettu. Tästä sitten lähdetään sätkimään Vääksyyn ja siellä syödään se toinen aamupala. Tää hieno laji saa syödä. Sitä jään pohtimaan sellaisen laulujoutsen porukka tai kyhmyjoutsen porukka, en tiedä kumpi. Et mikä ero on laulujoutsenella ja kyhmyjoutsenella. No, uusi perimätieto kertoo kyhmyjoutsenen nimen, sehän ei sukeltu sitä nokasta, vaan kyhmyjoutsen luontaisesti ui lähempää rantaa kuin laulujoutsen ja siinä on sitten semmonen kauhea rääkönä kuuluu siitä, kun se kyhmyjoutsen potkii varpaitaan kiviin, rantakiviin ja kauhea patti tulee, eli kyhmyvarpaaseen, niin siitä se nimi. Älkää uskoko muita lähteitä, tämä on virallinen fakta. Tai sitten vallan fake news, päättäkää itse. Pikkuhetki taukoa vielä, nassuu rasvaa, ettei palaa. Tää on aika kirkas äkkiseltä. Alright. Tuulosta kohti ja sitten Vääksy. Seuraava punnaraja. Päijät-Häme ja Hollola. Jahas. Astiasikkaalla Jämsään mulla on suunta, mutta taidanpa kiertää Päijänteen välissä. Eikö se ole ihan hyvä suunnitelma? Olemme tulossa Asikkalaan. Meillä on kuulemma huonoja puisia rattaita. Siellä olisi kontrolli numero 3. No niin, sit olisi aamupalaa naposteltu ja uusi leima haettu korttiin. Hyvä lähteä vyörymään kohti Päijänteen Itärannan vuoristorataa. Luhanka seuraava checkpoint. Jatkuu. Jep. Päijänteen eteläkärki lähestyy ja reissun luontokohteista nähtävyys tämä Pulkkilan harju. Vähän tuulee. Joo, ne oli randoällärit 2019. Silloin ei riittänyt jalkaa ajaa Päijänettä ympäri. Tavallaan jäi vähän kaivelemaan. Ja isot pojat puhalsi sen noin 500 vuorokauteen ja ei puhettakaan, että olisi itsellä Jerkku riittänyt kalustotasoitus huomioiden myös. En tiedä menisikö vieläkään, ei välttämättä soolona,
mutta on kiva nähdä, mitä Pulkkilaharju on tämän seuraavan kioskin jälkeisessä elämässä. Saavumme Päijänteen kansallispuistoon. Talvikunnossapitoa varten suunniteltu väylä. Karisalmen sillalla mennään. Siellä on Päijänne ja sielläkin on Päijänne. Jep. Tähän tosiaan loppuu minun paikallistuntemus. Tästä on se silloinen kioski on 5 vuodessa tai 4 vuodessa hävinnyt. Mut sen mä muistan, että tässä oli ihan tolkuton määrä börriäisiä, jotka minun sokerimunkkiani voitti pihistä. Onneksi pyöräilijä on semmonen otus, että sen munkit yleensä menee sinne, minne pyöräilijä itse tarkoittaa. Hashtag munkkipäivitys. Tämä se olisi Sysmäsity. Yhtä samanlainen pieni paikkakunta Suomessa kuin mikä tahansa muukin vastaava. On kauppa, on bensis, tili ja kiinteistötoimisto ja se pubi. Herää kesällä eloa ja talvella ehkä vähän vähemmän. Aivan jäätävä meno. Vähän tämmöisellä ponkkirajalla tuskailua. On aika huonot viimeiset 50 kilsaa. Olisi ehkä pitänyt syödä Sysmässä. Eikä ajatella, että hoppas sitä Luhangalla, sille on lyhyt matka. Asiaa ei auta tää Sysmän ja Luhangan välinen tie, jossa ei ole pienarta ja sit ne... Siis, mä en ymmärrä, miksi se on aina Volvo-kuski. Niin kun on... Ei kaikki Volvo-kuskit, mutta jotenkin varmaan pitää sitä peltilaatikkoa niin pahuksen turvallisena, että tekee heistä paremman kuskin tai jotain. Äskenkin oli 4 autoa tulossa vastaan, niin mä otin tarkoituksella kaistaa, että älä nyt vaan hullu lähde ohi. Niin ei kun siihen väliin iskee. 2-3 senttiä kyynärpäästä sivupeiliin ja muut autot vastaan tulijat väistää jo niin kuin renkaat putoaa tuosta asfaltilta ulos. Ihan älytöntä. En tiedä mikä on päässä liikkuu, että ihmishenki ei maksa mitään. Mut joo. Tähän mulla on 315 ehkä ajettu. Luhanka on jossain 345 paikkeilla ja
sinne sätkimällä. Eikä tässä muuta. Aurinkoros vaan nassuu ja korviin ja niskaan. Kevensi vähän vaatetta, jos se jelppaisi. On tämä hieno randonneurinki. En muuta sano. Kaiken sen kurjan kiipeämisen jälkeen pääsee vähän huilaan. Pelastusasema, paremmin sanoa. Kyllä se niin on, että aika kuuma alkoi olla. Luhanka 330 jotain. Mä käyn tuon Raflos hakkeen leiman ja syömässä viilenä, niin vähän niin maistuu ruoka paremmin. No, nyt tosi ihmisellä taas hyvää mieli. Viimeinen 60 kilometriä ja 1 vaaruvuori. Eikä se pahaa voi olla. Ei. Voiko? En tiedä. Kokeile. Seuraava etappi olisi Korpilahdelta vasempaan ja Jämsänkosken Neste, viimeinen leima. Lähdetään hakemaan. Herranjestas, mikä mäki. Vaaruvuori. Näin päin se on kuulemma vielä helpompi. Hyi. Vahvistaa vaan sen saman ajatuksen, mikä minulla on näistä tietentahtoisesti Alpeille tai muualle vuoristoon lähtee pyöräilijät kiipeämään ja se on kuulemma siistiä. Höpö, hiki tirskuu. Paha haju pääsee ulos. Ei tuollaisen mäen kiipeämissä ole mitään järkeä. Alaspäin kyllä minä tykkään, mutta ei ole kyllä ihmisen hommaa tuo ylöspäin ajaa. Tämä on kuulemma semmonen mäki, missä semmonen pieni pakettiauto Suzuki, ei passaa jarrua käyttää, se menee kuperkeikkaan alas. Otan kameran pois ja mennään. Joopa joo. Tässä Korpilahden mäkeä alas lasketteleva brevettiä ajava Mikko teki semmosen hauskan källin tälle videota leikkaavalle Mikolle, että se ei kuvannut mitään Ysitieltä ennen Jämsänkosken Nestettä. Sitä myöten tää videosisältö lopussa on vähän köyhää, en tiedä mitä ajattelin, mutta näin kanssa vaan täytyy elää. Maalissa muistin sentään ottaa kortista kuvan, reissu hoituu aikarajassa ja leimankin muistin ottaa korttiin. Nähdään taas seuraavalla kerralla.